Kiitoksia Lea ja kiitoksia Minnalle myöskin kutsusta. Tosiaankin ehkä parisen vuotta sitten niin alkoi tämä kevyt niin kuin yhteistyö maa- ja kotitalousnaisten kanssa. Ja se oli semmoinen perinteinen palvelumuotoilu, koulutus, työpaja, sessio kahden päivän kestoinen. Ensimmäinen päivä oli ehkä enemmän teoriaa tuolla Mikkelissä ja sitten mentiin kentälle yrittäjän tykkö ja vietiin näitä palvelumuotoilun työkaluja sitten ihan käytäntöön. Eli se oli erittäin kiva ja mielenkiintoinen sessio ja avasi itsellekin vähän sitä maailmaa, että mitä se maisema voi olla ja mitä se maaseutuyrittäminen on ja mitkä ne mahdollisuudet on. Eli tosiaankin nimeni on Sami Oinonen, toimin helsinkiläisessä muotoilutoimistossa, Diagonal nimeltään, Punavuoressa, 15 hengen muotoilutoimisto ja aika kattavasti toimitaan sekä yksityisellä sektorilla että julkisella puolella. Julkisella puolella aika paljon Helsingin kaupungin kanssa, verohallinnon ja tämän kaltaisten toimijoiden kanssa yritetään luoda uusia toimintamallia ja viedä palvelumuotoilua, käyttäjälähtöistä kehittämistä sitten näihin organisaatioihin. Tämä mun esitys on myöskin, kuten edelleenkin, hieman taustoittava ja ehkä minä pohdin sitä, että miten näitä palveluita kehitetään. Muutama sivu tässä esityksessä ja aloitetaan ihan tästä luvusta. Jos katsotaan Tilastokeskusta palveluiden osuus bruttokansantuotteesta viime vuodelta, niin tämähän kertoo jo hyvinkin paljon, että tämä murros teollisesta jälkiteolliseen ja palveluyhteiskuntaan on tapahtunut itse asiassa aika nopeasti ja varmaan kiihtyy osaltaan tämä kehitys. Eli tämä on se tilanne, missä ollaan tällä hetkellä. Mutta toisaalta, jos kysytään asiakkailta ja yritykseltä asiakaskeskeisyydestä, käyttäjälähtöisyydestä, niin tämän kaltaisia ristiriitoja sieltä nousee esille. Tämä on hyvinkin viimeaikainen tutkimus tänä vuonna PK-sektorin toimitusjohtajilta, tuote- ja palvelukehittäjiltä on kysytty asiakaskeskeisyydestä ja asiakasjohtamisesta, että onko se merkittävä kilpailuetu. Mutta toisaalta on paljastunut, että ei välttämättä löydy erillistä asiakasstrategiaa, saatikka sitä, että vastataanko ihan perustasolla asiakaspalautteeseen. Eli vaikka palvelut on merkittäviä, se asenne ei vielä ole sillä tasolla, kun se pitäisi olla. Ja toinen kansainvälinen tutkimus, joka ehkä tätä todellisuusharhaa ja kuilua vielä enemmän avaa, on tämä perinteinen, jota yleensä siteerataan näissä palvelumuotoiluesityksissä. Eli yritykset sanoo, että kyllä, tarjoamme ylivertaisia asiakaskokemuksia. Mutta toisaalta, kun kysytään aivan samoin asiakkailta, niin se todellisuus on hieman erilainen. Eli tämä on se haaste nyt tällä hetkellä, mitä eletään. Ja vielä ehkä kolmantena tähän, ja hieman Lealla oli samaa mallia, siinä pyramidimuotoinen malli, mutta puhutaan, että ollaan matkalla kohti merkityksiä. Merkitystaloutta, Sitran merkitystalousraportti Kati Hienosen kautta kertoo ehkä paljon enemmän tästä teemasta. Ja siinä mielessä kahvi on ehkä meille suomalaisille hyvä analogia. Me ollaan kahvikansaa, eli tämän kaltaisen analogian kautta voi pohtia myöskin, mitä merkityksellisyys on maisemakontekstissa. Silloin kun palvelujen valintaan vaikuttaa arvot, elämäntapa, elämäntyyli. Ja Kaffarousteri on helsinkiläinen pienpaahtimo, joka on lähtenyt elämyksellisyydestä vielä eteenpäin, kohti merkityksiä ja tarinoita ja tarinoiden kertomista, yhteisöllisyyttä ja jakamista. Tässä on heidän web-palvelustaan esimerkki heidän tavastaan sitouttaa asiakkaita ja olla läsnä siinä kahvikeskustelussa. Tämän kanssa ne tarinoiden tarinailtojen kautta. No, mennään sitten tähän palvelumuotoiluun. Monellehan se on varmaan hyvinkin tuttua, mutta tällä tavalla voi sitä jäsentää. Eli jos ajattelee itse, että on yrittäjä ja pohtii palvelumuotoilua, niin mitä keskeisiä periaatteita siinä on, joita olisi hyvä osata ja lähteä soveltamaan omassa toiminnassaan? 4 asiaa. Se on käyttäjälähtöisyyttä. Eli sen palvelutapahtuman kokeminen yksilön näkökulmasta.
ja sen palvelun kehittäminen sen yksilön perspektiivistä. Toinen oleellinen asia on osallistaminen. Ei pelkästään palvelun loppukäyttäjiä, mutta myöskin omaa henkilökuntaa. Johdonmukaisesti ja jatkuvasti osallistetaan palvelujen kehittämiseen. Kolmantena on prototypointi, ja ehkä Sitran kielellä puhutaan kokeilukulttuurista. Mutta nimenomaan aikaisessa vaiheessa kokeillaan hyvin erilaisia ideoita, vaihtoehtoja, ja sitä kautta vähennetään sitä riskiä, että epäonnistutaan kalliisti, kun palveluita itse asiassa pitäisi lähteä kehittämään. Ja neljäntenä on tärkeää visualisointi, eli palvelut ovat aineettomia. Miten sitä maisemaa nyt visualisoi tai mitä tahansa palvelua, tai miten sitä konkretisoi, niin silloin palvelupolkujen, asiakasprofiilien, persoonien, esimerkkien kautta tuodaan tämä näkymätön näkyväksi ja osaksi sitä palvelukehittämisen prosessia. Eli näillä neljällä prinsiipillä syntyy parempia palveluita, sitoutuneempia asiakkaita ja hyvinvoivempia työntekijöitä. Koska tyypillisesti, jos puhutaan työntekijöistäkin, ja kun osallistetaan työntekijöitä palvelukehityshankkeisiin, niin sitä kautta työntekijätkin kokevat olevansa lähempänä sitä loppukäyttäjää tai palvelun asiakasta. Eli nämä neljä prinsiippiä. Ja muutaman kuvan kautta avataan näitä. Eli käyttäjälähtöisyys. Palvelumuotoilussa työkalu on ehkä kontekstuaaliset haastattelut, arjen havainnointi ja tämän kaltaiset keinot, joilla päästään syvemmälle siihen, mitä ihmiset oikeasti arvostavat ja mikä on heille merkityksellistä. Eli on aivan eri asia se, mitä ihmiset tekevät, sanovat tekevänsä tai ajattelevat tekevänsä. Jos ajattelee tuotakin esimerkkiä, siinä lapsi voi sanoa, että hän rakentaa legoja. Hän rakentaa legoista dinosaurusta, mutta se maailma voi olla tämmöinen Lassi Leivimäinen valtava apokalyptinen dinosaurusmaailma, jossa on tuhansia erilaisia dinosauruksia. Se kaikki tapahtuu siinä tilassa. Mutta pelkästään kyselyillä ei ehkä tämän kaltaisiin arvostuksiin päästä. Eli sitä se käyttäjälähtöisyys tarkoittaa. Toinen käyttäjälähtöisen esimerkki on hyvä. Idea ehkä legendaarisimpia palvelumuotoilutoimistoja on käyttäjäempatia. Eli mennään sen asiakkaan, tässä tapauksessa potilaan arkeen, ja katsotaan siitä perspektiivistä, mitä se potilaan arki sairaalassa on. Ja tässä kenttätutkija videoi potilaan arkea, ja esimerkiksi tässä projektissa kävi ilmi, että tietyissä vaiheissa potilas katsoo sairaalan kattoon 80% siitä ajasta. Ja silloin voidaan kysyä, että onko tämä niin kuin järkevää potilaan hyvinvoinnin näkökulmasta, vai pitäisikö sitä palvelukokemusta kehittää jonkin toiseen suuntaan. Ja toinen arjen havainnointi esimerkki on voi olla vaikka tämän kaltainen. Vaikka ihmiset sanovat käyttävänsä kuulokkeita, niin arki saattaa olla hyvin erilaista. Ja on joitakin syitä siihen, miksi kuulokkeita ei käytetä, vaan tässä tapauksessa tungetaan se puhelin sitten kivasti kypärän väliin ja lähdetään skootterilla ajamaan. Eli tästä heti näkee, että on jotakin kehitettävää tässä kokonaiskokemuksessa. Ja kolmantena esimerkkinä on Linnanmäen edustalla oleva seinämä, jossa verkolla pyritään estämään kivien puuttuaminen, mutta siitä on aikaa myöten kehkeytynyt mielenkiintoinen kollektiivinen monumentti. Ja tämä on osa sitä Linnanmäen palvelukokemusta, sitä asiakaskokemusta, sitä kollektiivista merkitystä, mitä Linnanmäki ihmisille edustaa. Eli kun kerran on jättänyt sinne rannekkeensa, sitonut sen ja menee ensi vuonna katsomaan, niin pystyy tarkkailemaan, onko siellä kuinka paljon tullut lisää, missä se ehkä se minun rannekkeeni oli. Ja näin, vaikka ei ole ajateltu ehkä alun perin, että tämä on osa sitä palvelukokemusta yksilön näkökulmasta, niin siitä on aikaa myöten muodostunut sellainen. Eli näin arjen havainnoilla päästään hyvin eteenpäin. Ja vielä esimerkkinä, aika paljon palvelumuotoilussa käytetään valokuvia osana tarpeiden ja motiivien ja elämäntyylien selvittämistä. Ja tässä on esimerkki omasta kuvakirjastosta avainsanalla maisema. Mitä minä olen kuvannut maisemaan liittyen? Satunnaisia arjen havainnointia. Ja kun päästään tämän kaltaisten kuvien kautta pohtimaan
sitä, että mitä tuntemuksia kukin kuva herättää tai mihin arjen hetkeen se on liittynyt, päästään syvemmälle siihen, että millaisia ehkä ovat hyvät maisemapalvelut. Osallistaminen. Puhutaan aika paljon yhteiskehittämisen työpajoista, jossa on sekä asiakkaita ja loppukäyttäjiä ja sitä niin kuin organisaatiota. Tässä on esimerkki Helsingin yliopiston kirjaston uudistamisprojektissa, jossa Kaisaniemeen rakennettiin uusi rakennus, mutta samalla kaikki palvelut uudistettiin palvelumuotoilun keinoin. Eli useita ideoita, useita työpajoja, henkilökuntaa, opiskelijoita osallistettu ja katsottu nimenomaan heidän perspektiivistä, että minkälainen se kirjastokokemuksen pitäisi olla. Ja tämä hanke oli suhteellisen mittava, parin vuoden hanke, mutta tämä on käytännössä johtanut siihen, että Helsingin yliopiston kaikki kirjastot tullaan nytten tällä samalla metodiikalla uudistamaan sitten palvelumuotoilun keinoin osallistamalla ja sitä kautta luomaan merkityksellisempiä kirjastokokemuksia sekä asiakkaille että työntekijöille. Toinen esimerkki, mihin ehkä maailma on menossa, on monet yritykset ja organisaatiot perustaa tämmöisiä kokeilulabroja. Pieniä rouheita tiloja, jossa palveluita tuodaan näkyväksi. Palveluprojektit ovat siellä läsnä ja siellä on palvelupolkuja, asiakasprofiileja, prototyyppejä ja näin päin pois. Ja se on se tila, missä on lupa kokeilla ja epäonnistua sitten. Prototypointi, niin kuin mainittua, hyvin keskeinen osa, tehdään se näkymätön näkyväksi. Esimerkiksi Helsingin kaupungin yhteisöllisten toimitulojen projektissa, missä on prototypoja tiettyjä niin kuin verkkosovelluksia, millä yrittäjä löytää hänelle relevantin yhteisöllisen toimitilan siinä yrittäjän arjessa. Ja prototypointi voi olla myös sekä palveluihin että tiloihin liittyvä. Tässä on esimerkki Aalto-yliopiston tutkimushankkeessa, jossa Tampereen yliopistolliselle sairaalalle tehtiin täysin uutta sairaalasiipeä. Ja tähän yhteiskehittämisen työpajoihin osallistui niin potilaat, arkkitehdit kuin sairaalan henkilökunta. Ja yhdessä luotiin sitä potilaan näkökulmasta mielekästä uudenlaista sairaalatilaa ja sairaalakokemusta. Visualisointi neljäntenä tärkeänä periaatteena. Puhutaan tosiaankin palvelupoluista, käyttäjäpersoonista esimerkiksi. Ja tämä on hyvin, hyvin tyypillinen tapa. Jokaisessa palvelukehityshankkeessa luodaan näitä käyttäjäpersoonia, näitä uniikkeja käyttäytymismalleja, arkkityyppejä, joilla on eri tavat käyttää palveluita, eri motivaatio ja ehkä kokevat sen palvelun hyödyn eri tavalla. Ja tässä on luomu lähiruokakaupan käyttäjäprofiloinnista kaksi esimerkkiä. Eli kaksi hyvin erilaista käyttäytymismallia, jolla se näkyy myöskin niin, että miten sitä kauppaa tilana käytetään. Ja tämä ehkä johtaa siihen, äsken tuossa kun keskusteltiin Levistä, Ylläksestä, Saariselästä ja näin, niin myöskin Lapin matkailuun liittyy, että on tiettyjä eri käyttäjätarpeita ja persoonia ja Levi vetoaa johonkin tiettyyn tyyppiin ja Ylläs toiseen ja Saariselkä kolmanteen. Palvelupolku eli palvelukäyttäjän näkökulmasta koettuna. Tässä on esimerkki eräästä suosittelupalvelusta. Vihreällä on kuvattu niitä mahdollisuuksia, mitä tämän nykyisen palvelun, nykytilan analyysin kautta on noussut jo esille. Ja joita käytetään sitten syötteenä ideoinnissa ja palvelukonseptien tekemisessä. Eli näillä tavoilla tehdään sitä palvelua näkyväksi. Palvelumuotoilun paikka. Sitä niin kuin paljon puhutaan, mutta miten se nyt oikeastaan niin kuin asemoituu tähän tuotekehitys-, palvelukehitysmaailmaan? Ja ehkä sitä voi tämän kaltaisella niin kuin kuviolla kuvata ylimalkaan tätä tuote- ja palvelukehittämistä ja tähän liittyvää epävarmuutta. Ja toi häkkyrä tuossa alussa ehkä kuvaa tätä innovoinnin kehittämisen sumeaa alkupäätä. Paljon epävarmuutta, paljon eri vaihtoehtoja. Paljon syötettä monista eri tutkimuslähteistä, kyselyistä ja ei tiedetä mihin suuntaan sitten niin kuin ponnistaa.
Ja jos vielä jäsentää tätä tarkemmin näin, tätä palvelukehittämisen prosessia, mahdollisuuksien identifioinnista kehittämiseen, pilotoinnin kautta sitten tuotteistamiseen ja kaupallistamiseen, niin tyypillisesti voi sanoa, että palvelumuotoilun fokus on ehkä enempi näissä asioissa, eli konseptoidaan, prototypoidaan ja viedään ne valitut palvelukonseptit sitten kehityspäätökseen. Eli jollain konklaavilla sitten tehdään päätöksiä, että mitä itse asiassa kehitetään. Eli se, mikä on hyvin oleellista, että vaikka palvelumuotoiluprojekteissa tässä alkupäässä resurssointi ei olekaan kovin suurta, niin se panostus on äärimmäisen tärkeä, koska sillä hyvin, hyvin paljon vähennetään sitä epävarmuutta ja sitä riskiä epäonnistumisesta. Eli tyypillisesti, niin kuin tässä tutkimuksessakin sanotaan, että suunnittelukustannukset konseptointiin niin kuin saakka on tyypillisesti projektista vain 5-10%. Mut jos se satsaus tehdään, niin se merkittävästi parantaa sen tuotteen tai palvelun menestymisen mahdollisuuksia. Esimerkki Helsingin Energian palvelumuotoiluhankkeesta. Lähtökohta oli se, että organisaatio oli konseptoinut sisäisesti uuden kuluttajapalvelun, ja siinä projektissa neljän työpajan kautta vietiin sitä eteenpäin niin, että kun konsepti oli valmis, niin yli 90% asiakkaista oli valmis suosittelemaan sitä. Eli se oli selkeä merkki siitä, että nyt tämä palvelu voidaan kehittää, pilotoida ja kaupallistaa. Eli tällä tavalla poistettiin sitä alkupään epävarmuutta osallistamalla ja sitä kautta tekemään relevantimpi palvelukonsepti. Eli näin lyhyesti. Eli työkalupakki, niin minun näkökulmasta ehkä sitten näin niin kuin palvelukehittäjänä on, ja jos katsoo, mitä Sitra on tehnyt tässä viime vuosien aikana, parin kolmen vuoden aikana, niin Sitra on kolme nyt merkittävää opasta, jotka auttaa niin kuin yrittäjää eteenpäin. Ensimmäisenä on julkaistu tämä Onni, maaseudun merkitykset, ja siinä on hahmoteltu nimenomaan näitä käyttäjäpersoonia, näitä erilaisia tapoja kokea palveluita ja mitä motiiveja ja elämäntyylejä liittyy. Eli se Onni Kirjanen on erittäin hyvä lähtökohta, kun itse lähtee hahmottamaan niitä palveluita ja kelle niitä ehkä kannattaisi tehdä ja millä tavalla palveluiden pitäisi erota per käyttäjäprofiili. Sitten toinen, joka on itse asiassa työkirja ja tuolla saatavilla, on tuo Kasvunvara, missä aika paljon käydään juuri näitä palvelumuotoilun, palvelukehittämisen asioita, metodiikkaa, keinoja läpi. Eli se on hyvä työkirja, ja sitä kautta pääsee oman haasteensa sitten konkretisoimaan. Ja sitten viimeisenä tietenkin tämä maiseman tarina, joka on sovellus tähän niin kuin aiheeseen. Eli tämän kaltaisella työkalupakilla jo pääsee aika hyvin minun näkökulmastani eteenpäin. Ja tässä on ihan esimerkki. Tänä aamuna tuolta Facebookista katoin tätä. Kyllähän täällä on hienoja pieniä tarinoita ja lähtöjä, joissa on kivasti jo niin kuin ajateltu sitä maiseman merkitystä ja sen maiseman historian tarinallistamista. Ja tuolla Oulun suunnalla Vaalassa on tämmöinen Kanttura, pieni maaseutu niin kuin yritys, maisemayritys. Niin se on aika hauska esimerkki niin kuin tästä päivästä, että tämmöisiä pieniä, mukavia, uusia lähtöjä on jo olemassa. Eli näin. Kiitoksia. Onko kysymyksiä?